Moi moi! Nyt vähän se jännittää alkaa tekemään uutta videota. Nimittäin mä tässä videossa kerron mun ensimmäisen moottorikelkan ostamisesta. Ja samalla tässä videossa on tarkoitus kertoa muutenkin semmosille ensimmäistä kelkkaa ostaville asioista, mitä ehkä ei osaa itekään tietää, että minkälaista kelkkaa sitä itse tartteis, niin sillä tavalla tarkoitus tää video tehdä, että tää voisi auttaa muitakin ensimmäisen kelkan ostamisessa. Mä tossa muutama viikko sitten postasin somessa tästä mun ja Konevasaran alkaneesta kumppanuudesta ja kysyin siinä samalla mun seuraajilta, että minkälaista kelkkaa he suosittelisivat tähän ja minkälaisilla lisävarusteilla, ja siihen tulikin aika kattavasti ja paljon kyllä vastauksia. Se postaus tavoitti jonkun 70 000 ihmistä ja kiitoksia vaan kaikille, ketkä osallistuitte siihen antamalla omia vinkkejä ja jakamalla kokemuksia. Selkeästi sieltä valikoitui samat Lynxin 49 Rangeri ja sitten 59 Rangeri ja sitten toi 900 Commanderi. Ja noitten joukossahan se taitaa myöskin malli olla, joka nyt on tilattu ja tuolla varusteltu. Ei se on 900 5 vuotta. Tätä musta reissua. Ajaa. Että on niin huono pehmiät siellä kaikki paikat ja huono. Ja koska se lähde? Ylihuomenna. Kaikista pahimmaa on nyt aika nyt saattu kelekkaa. Se kestää sille ajamaan, niin se kestää euron vajoaa tuonne. Ja kuonin päälle tunne. Joo, silloin kun mä tulin tähän teille ensimmäistä kertaa ja sanoin, että pitäisi saada kelkka, millä pääsee näätäloukulle ja kettunaruja ja sitten vähän tietysti uria pitkin ajelemaan ja muuta silleen, niin sulla ja Pekalla oli siitä semmonen oikein hykertelitte siinä, että se 49 Rangeri, niin se olisi ja sen takia, että siinä on se kappeampi tela ja että se on niinku kevyt mennä. Kyllä. Tämä on tavallaan tehty enempi siihen ehkä semmoisen niin just sillä metsässä ajamiseen, pehmiässä, semmoisessa missä on puita. Niin siellä terämpi väistellä. Kyllä, juu. Keviämpi niin kallistella. Ja aina kun ajetaan pehmissä, niin sitähän ajetaan vähän niin koko ajan ohjataan kallistelemaan. Suksillahan käännetään tosi vähän loppujen lopuksi pehmissä lumessa. Aivan. Kelekka ajetaan kallistelemalla näin, niin totta kai silloin kapiampi kelekka on kevyempi kallistelu. Leveydet menee niin, että 49 on 40 senttinen tela, 59 50 senttinen, 69 60 senttinen. Ja se on heti kantavuuteen tietysti vaikuttaa, mutta myös siihen kallisteluun, että kyllä se kaksi päällä ajaessa olisi se 59 parempi sitten. Kyllä, joo, se tulee just sieltä, kun se on leviämpi se telamatto, niin se on vakkaampi ajaa kaksi päällä ja tietenkin yksi päälläkin niin kovalla jäljellä. Sitten jos vettää rekiä, niin siinäkin se on parempi ja siinä on vaihteisto, hias ja nopea puoli, joka puuttuu näistä kappeista. Aivan. Niin siinä etu ja sitten vielä semmonenkin etu leviässä on, että isompi tuo tarakka ja sitä myöten tavaratila sinne saa pienempi, isompia laatikoita. Jos ei niin paljon olisi sitä kaksi päällä ajoa, niin silloin... Joo. Tämä Kore on vähän niin semmoinen niin pelkistetympi versio. Joo. Tosi paljon myydään tätä 49 Rangeriakin. Tommonen mönkiähän se himottaisi kans. Sillähän saa ajaa tiellä. Maastossakin saa, jos on maanomistajan lupa. Jonkunlaisen kärryn, jos laittaa, niin sillähän on näppärä vettää puita pois. Ja kyllä, joo. Sitten kairassa, kun karhun pistää nurin, niin eihän sitä muulla haeta pois kuin nimenomaan. Ja hirvi. Niin. Hirviähän haetaan ihan tolokuton määrä mönkiellä. Siihen saapi tämmösen etulevyn ja entä sitten niin kuin linko? Kyllä, linkojakin on tuolla. Lumilevy, kaikki ne hilippeineen, niin on joku 1,5 tonnia asennettuna. Kato pelkkää säästöä, kun itse teki. Joo, sehän on vähän semmoista terapiaa samalla kuin touhua. Vaatepuolta myös täällä. Tämä takki muun muassa, niin tämä on maailman paras takki. Umtsikkatakki. Tosi yleinenhän se ruukaa olla nykyisin, niitä on tietenkin eri valmistajia, mutta aivan loistava. Junioriluokan vehkeitä myös. Kyllä, joo. Sieltähän ne tulee sieltä junioreista, ne
tulevat mönkiä miehet ja naiset. Ja Teillä on skidoot ja lynksit ja näitä on joka lähtöön näitä linkbokseja. leveisiin kelekkoihin omat ja kappeisiin omat boksit. Eli näitä rangereita on toi 495, 969. Rangerit on oikeastaan, jos näin miettisi, niin kylläpä ne on työkäyttöön, tämmöiseen niin hyötykäyttöön niin sanotusti. Ei hupi. No, Hupivehkeet erikseen. no ehkä, kyllä voisi näin sanoa, koska kaikissa rangereissa on muun muassa puhallin, lisäjäähytin, niin sekinhän vähän jo siihen kuvastaisi siihen, että se on niin hyöty. Aivan. Moottorivaihtoehtoja on heti taas useampi. Neliysrangeriinkin on saatavilla 600 EFI, sitten on 600 E-tekki ja 600 ASE ja 850 E-tekki. Eli siinä on niin 4 eri moottorimallia. Mites niin jos ensimmäistä kelkkaa ostaa, niin mitä noista pitäisi ymmärtää? Se ASE tarkoittaa aina 4 tahtia. Joo. Ja E-tekki ja EFI on 2 tahtia. Ja tietenkin 4 tahti on raskaampi tekniikaltaan kuin 2 tahti. 4 tahti on myös semmoinen, että siinä ei sitä tehoa ole niin paljon samankokoisessa 4-tahissa kuin samankokoisessa 2-tahissa. Eli tavallaan 2 tahissa on etuja siinä tehon puolesta. Kyllä. Mutta kuitenkin, kun itse olin hankkimassa tätä, niin kaikki suositteli, että ehdottomasti 4 tahti. Joo. Koska? Se on kaikista suosituin tänä päivänä 4 tahti. Ja sillähän on syynsä. Ihmiset on hoksinut, että se on hiljainen, erittäin pieni kulutus, ei savuta. Eli vaatteet ei ole haiseen sille pakokaasulle. Silti molemmille on se oma käyttäjäkuntansa ja molemmat on niin hyviä. Se riippuu niin paljon sitä käytöstä. Mikä siinä Prossa on? Prossa oli, niin jos vertaa normaaliin malliin, niin tässä on taivutetut nuo tukivarret. Joo. Eli sehän niin paremmin huilaa lumeessa. Sitten se väistelee noita kantoja ja kiviä. On tosi lämpiävä penkki. Kuskin penkki lämpiä. Täällä on katkaisija sille. Sehän pitää tässä meidän iässä olla lämpiävä, että ei tule niitä ikämiesten vaivoja. Niin kyllä, joo. Siis olen itsekin sitä nauroin silloin ekan kerran, kun tämä tuli tämä lämpiävä penkki, mutta sitten ollaan todettu se itse ja muukin asiakkaat, että sen kun kerran laittaa, niin se tulee olemaan myös aina. Että kylmä kelekka pakkasella, penkki jäässä kuurassa, kelekka käyntiin, penkin lämmitin täysille. Ei mene kauan, niin se on ihan kuiva se penkki. Ehkä eniten ääniä sai se 900 Commanderi. Joo, tässä on se RE, se rallimalli siitä, se 180, se lippulaiva. Sitten tuossa on se perus Commanderi, mitä myös siinä sinun postauksessa kehuttiin. Että Joo. tuo on tavallaan niin se 5-rangerin vastaava kuin 5-rangeri, mutta siinä on 3-pyttyinen 900 moottori. Aivan. Eli teho enempi, paino enempi, kalliimpi. Tämmöisiä eroja. Tämä on se lippulaiva, eli tässä on niinkö parhaat iskarit alustassa sekä suksissa. Nämähän pystyy niinkö huollattamaan nämä iskarit. Sä jättää itselle passeliksi. Joo. Eli tällä pystyisi ajamaan periaatteessa reittiäkin hirmusta kyytiä. Siis oikeiden reittikelekkojen mukana pysyy tämmöisellä RE-mallilla. Ja 180 heppaista, tässä on vain tuhoton määrä. Oliko se toi, mikä mulle tulee niin 60, joo. Eli kolminkertainen. Niin, hinta on 25 plus, siitä niin lähtee. Ja mulla se on varusteluineen ja kärryn kanssa menee siihen. Niin, että tässä on tietenkin tässä on painoa enempi. Siinä on 3 sylinteri ja turbo ja enempi painoa ja ne on kaikki keulassa. Niin. Mutta joo, on myyty näitäkin mahot ja tullaan myymään. Tosi monikäyttöinen. Tällä pystyy vettämään kanssa pöllirekiä, voit lähteä ajaa rallia. Tää on semmoinen. Mutta pikkusen ehkä overkilli olisi mun tarpeisiin käytännössä. Ja ekaksi. Niin. Mutta ei sitä tiedä, sulla voi alkaa nälkä kasvaa syödessä. Tämä oli sitten se perusversio tuosta. Eli ei turpoa, normaali 900. Joo. Vähän niin kuin just tuo 600 Pro, mutta tässä on vain tosin 900. Eli sillä on 3 sylinteri. Aivan. Lisäksi. Periaatteessa muuten sama runko, sama kuomun muoto, sama tarrat on erit. Joo. Telamatot samoja. Näissä Commandereissa onko näissä 60 matto? 50. 50. Aivan.
60 on ainoastaan lynkseissä, niin se on vain siinä 6-9 rangerissa. Onko se niinku vielä raskaampi työkäyttö? Joo, se on niinku kyllä. Se on varmaan just sinne vetokäyttöön suunnattu, niinku, mitä mä sanoisin prosenteissa, varmaan joku 80%. Sitten teillä on myös täällä Stihlin osasto. Meillä on kattavasti löytyy stiiliä. Ja jos jostain syystä ei löydy, niin saahan tosi näppärästi tilaamalla. Te alkaa hymyilyttää, kun tullaan tähän. Tässä on tosiaan nyt varusteltuna tämä minun tilaama kelekka. Eli valikoitu tähän Lynx 59 Ranger Pro-malli. Alun perin kun lähdettiin siitä 49 liikkeelle, niin sitten kuitenkin kun ajatukset kääntyi siihen hieman leveämpi telaseen. Käydään läpi, mitä tähän on isketty. Eli tässähän on nyt tämä 135-litrainen laatikko, suurin mahdollinen. Se aukeaa täältä Siitä aukia, joo. näistä. Siellä on pohjassa tämmöiset käännettävät lukot ja nämä kun aukaisee kaikki 4 kappaletta, niin se lähtee nostamalla pois. Hinnakkaita on nämä Link-vehkeet, Joo, kaikki joo. tarvikkeet, mutta sitten kuitenkin, jos haluaa semmoisen, mikä hyödyntää tätä tilaa tehokkaasti, niin se on ehkä vähän väärä paikka ruveta säästämään. Kyllä, tämmönen on vakion. Joo, Akku on tuossa. Molemmilla puolin tämmönen lukko. niin. Niin tää lukko auki molemmilta puolin, niin se penkki lähtee sitten pois. Joo. Eli jos lähdet yksin seikkailemaan, niin ota penkki pois. Tää on tiellä. Katkaisija tuossa 2 kappaletta, eli tällä toisella lämpiää kahvat, Joo. 2-tehoinen, ja tällä toisella istuu. Jos kaverilla on joku sähkökäyttöinen kypärä, visiiri tai mitä niitä nykyisin on, kaiken maailman lämmittimiä, takkeja ja sun muita, niin tuossa on pistoke sille. Kuskille on oma pistoke täällä. Eli tämä matkustajapenkki, Linkboxi. Kyllä, Tässähän on vakiona on toi vetokoukku. kyllä, Pro-malli. Ja oliko niin, että siinä 2.7-mallissa, mikä nyt on ennakkomyynnissä, niin siinä on tämä roiskeläppä Joo. on taittuva, mutta Kyllä. tässä se ei ole taittuva. Joo, ei. Tämähän oikeasti, tulet huomaamaan, että tämä läppä on tiellä tässä aika monestikin. Joo. Varsinkin siis pakittaessa. Niin jos pehmeässä lumessa lähdet pakittaa, niin tämä ruukaa mennä tänne alle ja se vettää tuonne telaamaton alle ja noissa uusissa malleissa niin se nostetaan tuonne ylös. Tässä se voit tehdä näin. Eli lukko tuohon auki asentoon, että se on näin vapaasti auki. Niin tässä on tämmöinen pikkuinen lärppä, tuommoinen. Niin sitten se pitää saada tuonne väliin. Noin. Aivan. Niin Eli nyt- se taittuu kuitenkin tolla. Kyllä, juu. Eli tuo ehdottomasti nuin, jos on haastava keli. Niin nyt se ei pysty pakittamaan pehmeässä. Raapiat. Eli tulee kevät, hankikelit, niin ehdottomasti nämä alas. Nämä on tosiaan lisävarusteena. Ja, eli se raapii lunta pöllyttää tänne liuille. Näille muoviliuille, jotka täällä näin on, nämä mustat. Niin se raaputtaa lunta sille ja piettää sen, että se ei ylikuumu se liuku. Se kun ylikuumuu se liuku, niin se kulluu. Se monesti, jos takana ajaa vaikka joku toinen kelekka tai ajat jonkun toisen takana, niin alkaa haisee semmoinen kuin kynttilä. Niin tiedät, että kaverilla sulla on liuvut sillä parasta aikaa. Ja kun nämä on tämmöiset mallit, niin näillä pystyy pakittaankin. Se kääntyy niin toiseen suuntaan kuin pakittaa. Pitää muistaa laittaa silloin. Nyt ei tarvitse sosettaa, mutta sitten kun tulee hankikeli. Pohjapanssarihan siellä on. Tehän tämän laitoitte, minä tilasin ne, niin nämä lisäpuskurit, Kyllä. suksen levennykset. Joo, leviät suksimuovit. Tulee melkein kaikkiin tämän mallisiin kelekkoihin asennettua ne. Katoin niitä karttanavigaattoreita ynnä muita tommosia vehkeitä, mutta päädyttiin siihen, että otetaan toi hansikaslokeron jatke ja lämmitettävä matkapuhelinteliini. Luukku auki. Tuolta kansi vettä, tuolla on tupla USB, niin sieltä vettää kännykän laturipiuhan tuolta reiästä tänne samaan koteloon. Täällä on vastukset tuolla, eli se lämpiää, eli puhelin pysyy lämpimänä. Puhelinhan ei toimi eikä lattaannu, jos ei se ole lämmin. Niin tuohon vain puhelin ja läppä kiinni ja noin. Niin siellä meillä on navigaattori nyt sitten. Ja toimii tässä on tämmöinen suojakelemu, niin toimii siitä hyvin. Sitten mä halusin tähän tämän lämmitettävän, miksi tätä sanotaan, ohjaustangon. Joo, tankolaukku, joo. Siellä on tuommoinen iso siivimutteri tuossa. Eli jos ajat yksin, niin tuonne vastapäivään
niin jousi menee löysälle. Tämä jousi tässä näin. Joo. Ja jos 2 päällä ajat, niin pitää saada tiukemmalla jousta, eli sitten vastapäivä. Oikeastaan muuta täällä sulla ei semmoista ole, mitä tarvitsee tehdä. Seisontajarru. Eli painat jarrua ja vedät tuosta vivusta. Jarrupohjaan ja tuosta noin. Käynti lähtee tuosta. Nappi pitää olla ylhäällä. Töötti. Pakollinen. Tuo oli se kuskin penkin lämmiti. Sport. Normaali. Eko. Sportilla nostaa jopa tyhjäkäyntikiekkoja. Hätäkatkasi. Pitää olla aina kiinni kuljettaessa. Tämä pää. Siinä on sirullinen hätäkatkasi. Tuosta lämpiää nämä tupet. Lämpimämmälle menee ja tuolla mittaristossa alkaa sitten palakit nousemaan ylemmäs tai alemmas. Ja tuosta peukalo, sama homma. H nopea, N vappaa ja L on hias. Raskas rekiperässä, niin ehdottomasti L. Mitä sulle tarkoittaa se, että olla paras kelkkamyyjä? No kun minä haluan täydellisesti palvella ihan sitten, kun asiakas aina tulee, niin sitä myynnistä. Kaikki myynnistä lähtien parhaiten ja sitten jälkimarkkinointi on mulle tärkeä, että se pitää pelata sitten, että kun asiakas soittaa, niin pitää saada vastaukset ja just se huolto on tärkeä. Niin. Kokonaiskuva pitää olla kunnossa. Meillä on se myynti, sitten meillä on huolto, sitten on tietenkin lisävarusteet ja varauset, kaikki. Että kaikki on niin saman katon alla. Niin. Ja meillä on helppo toimia sitten tässä. Tuntuu, että se kasvaa, Niin. että kyllähän se koko Suomi on se markkina-alue tavallaan ja WhatsAppista otetaan paljon, sitten tietenkin soittamalla tai no netistähän tietenkin alkutyyli katsotaan, mutta ja tullehan sieltä yhteydenottoja paljon niin kelkkoihin lähtee, sitten soitetaan tai lopussa tullaan paikan päälle. Siinä on sekin juttu, että se asiakas on paljon onnellisempi sitten kotona, kun siinä on huippuvarusteet ja eikä tule sitten sillä mieleen sitä, että no miksi minä en ottanut tätä tai miksi mulle ei tarjottu tätä, että sitten se harmittaa. Niin se on se juttu. Ja niin kuin meikäläisellä ensimmäistä kelkkaa ostaessa, niin veto kärryä myöten. Niin. Kärryä myöten kaikki, niin Joo. Kaikkihan tästä Kaikki tuli, ja kun teiltä saa vaatteet ja kaikki mahdolliset. Kaikki. Ja sitten just se ahkio perään. Sanohan oma mielipide, onko mitään järkeä, jos mun on tarkoitus ylihuomenna lähteä Tervolaan mökille. Me ollaan yhden auton talous ja vaimolla on lauantaina autokäytössä, kaveri kysyy mua mettäkämpälle. Joo. Ja minä katsoin, että no reitithän kulkee sinne suuntaan, että saisi 400 kilometriä. Kova suoritus. Onko sillä keliä ihan siellä? En minä tiedä, loskasta Vähän epäilystä, kuuluu. Rovaniemellä saattaa olla potkeli. Niin. Valitettavasti. Rovaniemi on varmaan raja tällä hetkellä. Niin, voi olla. Mutta saa kokeilla. Joo, siitä ainakin saa vähän jännitystä tähän alkutaipaleelle, että pääsee heti ajamaan. Niin, eka reissulle niin tulee kokemusta aika reissulle. Mutta katsotaan, miten siinä käykin. Sitten varmaan se vaihe, että lyödään rahat tiskiin ja kelkka kyytiin. Ja... Niin, se helpoin vai. Niin. Ja meille mukavin vai. Nyt on korttia vingutettu. Nyt on kortti vingutettu ja kuitti on siinä, eli A4, siinä on Pariisin vuosi tää tuli. Siinä näkyy kaikki. Kaikki mitä on ja kaikki mitä on sovittu. vakuutukset. Mie tehdään vakuutukset, kärry ja kelekkaan ja rekisteröinnit. Minun ei tarvitse niistä huolehtia. Kyllä sitten Rafin sivuilla, niin mie tehdään ne nyt tänään voimaan. Tänään pääsee. Tänään kaikki valmista pääsetään ajelemaan. Joo. Ja testaamaan. No niin. Näin se on hienosti. Kiitoksia.